16. Hakupäällä festivaali on puolessa välissä, näin voitaisiin sanoa, nimittäin yksi ilta on takana ja yksi ilta on vielä edessä ja toki päivälläkin tapahtuu kaiken näköisiä, niin kuin tuolta taustalta näkyy. Mutta Hakupäällä ry:n puheenjohtaja Susanna Ojala paluu ajassa taaksepäin edelliseen iltaan. Minkälainen maku jäi ensimmäisestä illasta ja perjantai-illasta? No perjantai meni kyllä aivan niin kuin yli odotusten, että sää suosi tosi aivan niin kuin mahtavasti, että kaikin puolin. No, tietysti niin kuin siinä, kun nyt on uusi alue, että aina tulee semmoisia, mistä voi ottaa opiksi ja parantaa, mutta muuten niin kokonaisuudessaan niin onnistunut ilta. Uskallatko tässä vaiheessa sanoa vähän väkimääriä, miten paljon väkeä alueella oli? No kyllä siellä oli aivan, se on 1500 niin kuin mitoitettu ja aivan täynnä se oli, että olisiko reilu 1000 lippua myyty. Kyllä. Jokaisen tapahtumahan täytyy tietysti aina uusiutua historiansa aikana jonkin verran ja nyt teillä yksi tämmöinen keskeisin muutos on tämä paikan vaihto tuolta torilta, hyvin keskeiseltä näkyvältä paikalta tänne, no en voi sanoa syrjemmään, kyllä tässä kaupungin keskustassa ollaan sitä huolimatta, mutta minkälaista palautetta yleisö on antanut tästä uudesta alueesta ja muutoksesta? No on otettu kyllä tosi hyvin vastaan, että totelta toimii tosi hyvin, kun se on vähän eri mallinen ja kaikin puolin niin kuin alueena se on toiminut tosi hyvin. Tänne on helppo tulla, että on tässä lähellä niin kuin semmoista ydintä. Mutta miten yleisö on suhtaan? Onko tullut mitään sanontaa? Koska yleensä kaikki, mikä tehdään muutosta, niin hyvä aina antaa palautetta ja kritiikkiä jollakin tavalla. Onko jotain semmoista tullut jo esille, mikä pitää selkeästi ottaa sit jatkossa huomioon? No ei ainakaan mitään negatiivista ole tullut vielä. Mitäs me nyt? Oikeastaan minun korviin on kuulunut vain positiivista palautetta, että näillä mennään, että katsotaan sitten ensi viikolla, kun ruvetaan ruotimaan tätä viikonloppua, että mitä palautetta tulee eri osa-alueilta, niin sen mukaan mennään sitten. No Susanna, sä oot nyt toimit ensimmäistä vuotta tämän koko yhdistyksen puheenjohtajana. Minkälainen pesti tämä on ollut? Tämä on ollut kyllä todella mielenkiintoinen ja todella opettava, että mä oon oppinut kyllä tosi paljon tämän vuoden aikana ja iso kiitos kyllä tuolle koko porukalle, että niillä on kaikki hommat hallussa, että vähän on mennyt kuunteluoppilaanakin, mutta että kivasti on mennyt, että vähän saa niin kuin jakaa, että kuka tekee mitä, niin homma hoituu. Että. Kyllä ja hommatekijä saa aina opettaa. Kyllä, näin se on. Lauantai-ilta, mitäs kaikkea se Hakupäällä tapahtumassa tarjoaa? Lauantai-iltana meillä on elonkerjuu ja telaketju ja tässä on alkuillasta pikadeitit ja Miia Halosen ohjelmanumero, että hän tulee puhumaan nettideittailusta ja antaa vähän deittivinkkejä. Mitenkäs muuten tämän ohjelman tekemisessä ja suunnittelussa nyt joudutaan ottaa huomioon? Puhutaan rakkausfestivaalista, mutta toisaalta voisi sitten myöskin nähdä, että näillä esiintyjillä on aika keskeinen rooli tapahtuman vetovoimaisuuden kannalta. Että kumpi siinä on tärkeämpi miettiä? Nämä rakkausfestivaaliin liittyvät tämmöiset pikadeitit ja muut oheistapahtumat vaiko sitten ne esiintyjät? No kyllähän esiintyjät on, mitkä sitä porukkaa vetää, mutta toki niin kuin on tarkoitus, että tässä myös tämä olisi niin kuin kokonaisvaltainen festivaali, että täällä olisi myös ohjelmaa päivällä alkuillasta ja näin, että ei pelkästään niiden esiintyjien ympärille, että sillä niin kuin saataisiin sitä elämää tänne niin kuin jo päivällä, että ei pelkkä iltatapahtuma. Näin hauskoissa tunnelmissa vietetään tätä lauantaista päivää Hakupäällä tapahtumassa. Kipin kapin, rip rap tähän suuntaan.